Kas niin, meillä on jälleen käsittelyssä rakas sametti-orkkidea. Olen hänestä jo muutaman videon tehnyt, mutta nyt aihe on uusi, ja tämä on itse asiassa kommentoijan ehdottama aihe. Kiitos, kuka ikinä sitä pyysikään. Laitan vaikka kommentin näkyy tähän. Nyt katsotaan, että onko Sametti postannut Gringeä, vai onko hän kerrankin based. Oikein mahtavaa iltaa kaikille ja tervetuloa tämän iltaiseen striimiin. Tänään on tosiaan aiheena aseksuaalisuus. Eli mitä aseksuaalisuus on ja miten siitä on tullut tämän niin kutsutun sateenkaariskenen sisällä kokonainen oma skene, jossa on oma lore. Ja me edetään tässä aiheessa sillä lailla, että aloitetaan sellaisista perusasioista ja sitten edetään pikkuhiljaa kohti semmoista syvää päätyä. Koska no, niin kuin kaikissa sateenkaarijuttuihin liittyvissä asioissa, niin myös tässä aseksuaalisuudessa on syvä pääty. Onko tämä niin kuin joku iceberg-video? Ensin tulee semmoiset aseksuaalisuudesta enemmän tiedetyt asiat, sitten tulee obskuurit ja pelottavat asiat. Eli keskustellaan nyt ihan ensimmäiseksi tosiaan siitä, että mitä aseksuaalisuus on. Ja sillä lailla tosi lyhyesti ilmastuna, aseksuaalisuus tarkoittaa seksuaalisten halujen puutetta. Eli ihminen, kuka on aseksuaali, se ei tunne seksuaalista halua. Ja tämä on sillä lailla tiivistettynä, että mistä tässä hommassa on kysymys. Ja aloitetaan lukemaan muutamia aseksuaalien kertomuksia. Tuossa muuten description boxissa on linkattuna kaikki tämän iltaiset materiaalit. Ja jos haluat itse mennä lukemaan lisää juttuja, niin Setassa toimii sellainen kuin aseksuaalisuustoimikunta. Että kyllä, Setassa on ihan erikseen aseksuaalisuustoimikunta. Lähteet linkattu descriptioniin, tätä minä rakastan. Mä en muuten yhtään arvosta, miten smug Sametti on siis kaikessa, mitä se sanoo. Se on tosi ärsyttävää. Se on silleen, siis Setassa on oikeasti ikioma joku aseksuaalisuusjuttu. Siis. Apua! Jesus Christ! Mä inhoon sydämeni pohjasta, kun nettisivuilla tulee tällaisia pop-appeja oikeesti. Aro Ace Lesboxi itsensä määrittävä Jet! Juman kautta mikä nimi! Joten aloitetaan tällaisesta City-lehdessä olleesta jutusta, joka on ilmestynyt vuonna 2010. Ja tässä kohtaa mä huomautan, että tämä aseksuaalisuusskene ei ole uusi. Tämä on ollut olemassa aivan iät ja ajat, mutta se mikä on uutta on se, että se on liittynyt tähän sateenkaarijuttuun, kun aikaisemmin se ei ollut siellä, vaan se oli semmoinen oma skenensä. Ja lisäksi uutta on sitten se, että minkälaisiin sfääreihin sitten ne teoriat on sitten nykyään mennyt. Mutta niin lähtökohtaisesti se aseksuaalisuuskene ja sen sellaiset perusmääritelmät tai peruskäsitteet on ollut oikeasti olemassa tosi kauan. Ja tämä juttu on tosiaan vuodelta 2010. Ja tässä puhuu 25-vuotias Alexa, joka sanoo, että olen ihan pienestä pitäen tiennyt, että minussa on jotakin erilaista. En ymmärtänyt neitsyysvillitystä, enkä sitä, kun kavereilla oli poikaystäviä. En oikein ymmärrä, mitä muut ihmiset tuntevat tuntiessaan seksuaalista vetovoimaa. Ja tämä on semmoinen juttu, mistä mä oon, tai tämän kaltaisia tarinoita mä oon itse kuullut aseksuaaleilta jo siis joskus 15 vuotta sitten, 15-20 vuotta sitten. Eli he oli ihmisiä, jotka ei edes ymmärrä, että mitä seksuaalinen halu tarkoittaa niin lähtökohtaisesti. Joo, toi on yleisesti aika lailla se, että mitä ihmiset ajattelee, kun ne ajattelee sanaa aseksuaali. Tiedätkö, ihmistä, joka ei edes tiedä, mitä on seksuaalinen vetovoima. Ja tosiaan joitain sellaisia ihmisiä on olemassa, mutta se on vähän semmoinen ehkä stereotyyppinen tapa ajatella sitä identiteettiä. Äärimmäisen tämmöinen kapea tapa katsoa asiaa. Ja tässä samassa jutussa puhuu myös toinen henkilö. Alkaa siis, että Henrik ei myöskään ole koskaan tuntenut seksuaalista vetoa. Henrik on erakko luonne ja viihtyy mainiosti yksikseen kotona tietokoneen ääressä. Ja Henrik sanoo, aseksuaalisuutta pitää selittää ihmisille. Toiset uskoo, toiset ei. Mitään kovin negatiivista palautetta ei ole tullut. Aseksuaalithan eivät tee mitään. Kuinka kellään ihmisellä voisi olla jotain sitä vastaan, että minä en tee mitään? Vähän kyllä erikoista, kun Sametti lukee vaan noita juttuja jostain vuodelta 2010 ja 2012. Et eikö se niinku löytänyt mitään uudempaa? Vai onko tämä taas tämmönen, että ennen vanhaan homot oli parempia kuin nykyään? Nykyään kaikki on ihan outoja. Joo, 35-vuotias Henri, joka ainakin kuvan perusteella on sama henkilö kuin joka on Setan sivuilla ollut. Kukakohan se Henri on? Onko sen kuva edelleen täällä? Henri! Siinä se on. Kato tää äijä. Sigma-yksilö. Sigma-yksilö. Eli tosiaan Henri, 35V. Henri on tohtorikoulutettava IT-alalla ja määrittelee itsensä heteroromanttiseksi apothiseksuaaliksi. Eli hän kaipaisi jonkinlaista romanttista ihmissuhdetta, mutta seksiin hän suhtautuu torjuvasti, jopa hieman pelokkaasti. Voisi vaikka pari kertaa kuussa tavata, käydä syömässä ja katsoa elokuvia, pitää kädestä ja vaikka pussailla. Pari kertaa kuussa tavata, käydä syömässä, pitää kädestä. Hei, mitä väärää siinä on, jos kumppani haluaa tavata vaan pari kertaa kuussa? Mä vaan arvostan sitä, että Henri tietää, että mistä hän tykkää. Kommentoi joku omaa kokemusta. Olen 33-vuotias neitsyt, joka ei ole koskaan kokenut seksuaalista vetovoimaa ihmisiä kohtaan, enkä ole koskaan rakastunut. Taustalla on varmasti monta syytä, ja yksi niistä on autismi. Joo, kyllä. Kun tiedättekö lukee noita aseksuaaliksi itsensä kokevien ihmisten tarinoita, siis sekä näitä vähän vanhempia tarinoita että näitä uusia, niin niistä mun mielestä moni kuulostaa autismilta. Niin kun ne ihmiset, kun ne kuvailee, että minkälaisia ihmisiä he on, niin se mun mielestä kuulostaa autisteilla. On ehkä vähän erikoista, että tästä aseksuaalisuudesta tehdään tämmöinen kauhean iso skene, kun kuitenkin se koko asia selittyisi monen ihmisen kohdalla autismilla. No jaa, ihan ymmärrettävää. Autisteilla usein ihmissuhteet rakentuu tosi eri tavalla kuin
neurotyypillisillä, mutta ei kaikilla. Joten mun mielestä se on kyllä paljon kätevämpää, että meillä on erikseen termi aseksuaalisuus. Kaikki aseksuaalit ei ole autisteja ja kaikki autistit ei ole aseksuaaleja. Tämä haiskahtaa vähän semmoiselta vähättelevältä tavalta puhua autististen ihmisten LGBT-identiteeteistä. Et transpolilla tätä harrastetaan paljon. Et esimerkiksi mulla on kaveri, joka meni transpolille, ja koska sillä epäillään, että sillä voisi olla autismi, niin ne oli silleen, no et sä voi olla trans, kun sä oot autisti. Nämä asiat saattaa linkkaantua toisiinsa jotenkin, mutta vaikka sä olisit autisti sekä aseksuaali, niin ei se tee sun aseksuaalisuudesta mitenkään vähemmän validia. Mutta joo, jos mä jatkan sitten seuraavan kommentin lukemista, tämä on ehkä päättömintä koko SETA, VOKE, LGBT, JNE asioissa, että täysin seksuaalittomat ihmiset liitetään osaksi liikettä, apua, jossa mitä? liittyy jo. Kuulitteko te saman sanan kuin minä? Woke? Moi vittu. Ei. Alarm. Sametin chatti on löytänyt sanan woke. Mä oon kanssa ihmetellyt, että miten ihmeessä aseksuaalisuus on otettu osaksi niin kuin sateenkaariliikettä. Ja siis sateenkaariliike on alkujaan homoseksuaalien ihmisoikeus- ja vapautusliike. Koska niin kuin tää laitetaan niin kuin historiallisen perspektiiviin homouden kanssa, niin eihän näitä voi verrata yhtään mitenkään. Kun katsotaan nyt varsinkin historiaa, niin kaikissa kulttuureissa on ollut semmoinen selibaatin ihanne. Ja kun katsotaan vaikka Euroopan niin kuin kulttuurista, historiallista taustaa, niin itse asiassa seksittömänä eläminen on ollut niin kuin hyve. Se on ollut jopa jotakin tavoiteltavaa, jotakin ihanteellista. Sametti nyt unohtaa, että me ei enää eletä 1700-luvulla, jossa se, että sä oot eunukki, on tosi kunnioitettavaa, vaan me eletään nykymaailmassa, jossa usein, jos joku ihminen on aseksuaali ja ei niin kuin, ole yhtään kiinnostunut seksistä, useimmiten se reaktio, mitä se saa siihen se identiteettiin, on jotain luokkaa, ihanko totta? En usko, eihän toi ole mahdollista. Ihan outo oot. Et joissain kulttuureissa se on hyväksyttyä ja jopa ihailtavaa, mutta nykyään se on enemmän semmoinen outo juttu, tiiäks? Outoa, niin outoa. Kyllä se käy mun mielestä ihan hyvin järkeen, että se A lisätään sinne LGBTQIAhan, koska se liittyy seksuaalivähemmistöön, tiedätkö? Aseksuaalisuus, seksuaalisuus, ja ne on vähemmistö. Ja sitten kun me verrataan tätä homoseksuaalisuuteen, joka on ollut rikos ja josta on voinut saada tuomion, niin sitten kun me katsotaan, että meillä on oikeasti ollut niin kuin homoseksuaalien vapautusliike, joka on ihan syystä, että miksi semmoinen vapautusliike on tullut, niin sitten sinne otetaan mukaan tämmöinen aseksuaalisuus, joka ei niin kuin ilmiönä liity homouteen mitenkään, ja kun nämä laitetaan historialliseen perspektiiviin, niin mun mielestä tämä mittapuu ei oikein ole kauhean järkevä, että joo, homoja ehkä syrjittiin enemmän ennen vanhaan, mutta ei se meinaa, että aseksuaalit ei saisi olla osa LGBT-yhteisöä, kun nekin on seksuaalivähemmistö, tiedätkö? Ei tää ole mikään kilpailu siitä, että itse asiassa aseksuaaleja ei tapettu sen takia, että ne oli aseksuaaleja. Mitä? Mulla on sama reaktio kuin Sametilla. Aikuisilla tämä onkin ihan asia erikseen, mutta se on musta tosi surullista ja hätkähdyttävää, kun nykyään jotkut peruskouluikäiset, jopa 12-14V, kutsuu itseään aseksuaaleiksi. Ne on vielä lapsia. Kyllä. Toi on itse asiassa juttu, mistä mä halusin teille kanssa tässä streamissä puhua, joten hypätäänpä sinne seuraavaksi. Noniin, vihdoin me ollaan siirrytty näihin modernimpiin tekstiin. Enää ei katsota, tiiäks, vuosikymmenen takaisia kirjoituksia, vaan nyt me ollaan niinku nykyajassa. Back to the future, no niin. Aseksuaalisuus-teemaviikko alkaa. Mitä kaikkien olisi hyvä tietää? Ja tässä haastatellaan tosi nuoria tyyppejä. Tosi nuoria. Miten nuoria? Meillä on 18-vuotias turkulainen panseksuaali, 18-vuotias kotkalainen ero-ace-lesbo. Tää kuulostaa joltain Smash Brothers roster announcementilta. Jet! 18-vuotias kotkalainen ero-ace-lesbo. Super woke brothers. Super woke brothers. Super Smash Sisters, oh no. No, Super Smash Sisters, Super Smash Mouse. Super Smash Mouse. Okei, anyway, ei nää nyt niin nuoria oo. Nää vaikuttaa olevan molemmat 18-vuotiaita. Damn, mitkä meikit oikeesti. Love you, Jet. Miss ikinä oot, mitä ikinä teet. Mä rakastan sua. Ja mä toivon sulle vaan parasta. Ja tässä on esimerkiksi tämmönen, tämä on 18V tyttö, joka nyt omasta mielestään ei ole tyttö, mutta anyway, näitä kaikkia, että kyseessä on siis biologinen tyttö. Hei, haista paska, Sametti. Mitä helvettiä? Tässä on siis tämmönen tyttö, joka siis luulee, ettei ole tyttö, mutta se on kuitenkin tyttö. Täh? Mä alan ihan kohta sanoa sua mieheksi oikeesti. Mä alan ihan kohta sanoa sua mieheksi. Jos tää ei lopu, niin mä alan käyttää likaisia tekniikoita sua vastaan, okei? Älä laita tällaista. Mutta katsotaan, mitä nämä nuoret sanoo. Tää alkaa tää lehtijuttu, että
Sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kohdistuu edelleen ennakkoluuloja, syrjintää ja leimaamista. Ja nyt tosiaan mä ihmettelen tätä, että aseksuaaleja jotenkin syrjitään. Niin kun, miten aseksuaaleja syrjitään? Kato taas. Voi veljet, miten me voisimme mitenkään saada selville, millaista syrjintää aseksuaalit kohtaavat? Mitä jos vaikka... Katoppas tätä! Kuinka kätevää! Siis kokonainen Wikipedia-artikkeli tälle. Tehän se, mitä Sametti ei jaksanut tehdä. Asexuals have also been known to be subject to corrective rape. Nyt kun me ollaan luettu tätä, niin ensinnäkin aseksuaaleja usein vähätellään niin kuin sosiaalisissa tilanteissa, että tosiaan niiden identiteettiä kyseenalaistetaan ja niille ollaan sille, mitä, sä oot vaan homo, joka ei tiedä, että on homo, sä oot vaan tyhäm. Ja vielä pahempi, ne kohtaa paljon seksuaalista väkivaltaa. Et jos Sametti olisi vaan, googlannut yhden lauseen ja mennyt tähän ekaan Wikipedia-artikkeliin, mikä sieltä tuli, niin hän olisi saman tien tiennyt, että hei, ace-fobia on oikea asia. No, voimmeko olettaa parempaa meidän rakkaalta Samentilta? Ei varmaan voida. Mutta sitten tämä jatkuu. Aseksuaalisuuden näkymättömyys haittaa erityisesti nuoria. Koulujen seksuaalikasvatuksen hetero- ja sukupuolinormatiivisuus sekä seksikeskeisyys lisäävät tunnetta, että aseksuaalissa nuoressa on jokin vikana. Oh my god. Tästä tuli mieleen, mun yläasteen terkan opettaja oli niin based äijä. Se ei antanut vittuakaan. Se oli niin asiallinen herrasmies. Se tuli aina töihin puvussa. Siis se myös kertoi meille kaikista niinku homojutuista ja se mainitsi myös aseksuaalisuuden. Se sanoi, että se on ihan normaalia, jos sä et tunne halua ihmisiin. Ja se oli niin based äijä oikeasti. Shout out. Mä muistan. Muistatko tämän miehen? Opetti mulle terveystietoa. Ei oo. Toinen positiivinen. Päällikkö. Mä ja mun veli ollaan siis oltu samalla yläasteella. Aina puvussa. Aina puvussa. Tauotta. Se menee nukkuu se puku päällä. Joo, Se käy suihkussa se puku päällä. Mä sensuroin sen nimen, kun mä en halua, että mä doksaan sen tässä videossa. Sametin fanit varmaan menis silleen, tää opettaja on woke, meidän pitää äkkiä hankkia sille potkuun. Sitten tässä on 18-vuotias Nolla, joka sanoo, että hän on ensimmäisen kerran pohtinut tätä aseksuaalisuusasiaa alakouluikäisenä. Ja Noa sanoi, netissä kerrottiin, että kyse on terveysongelmista tai seksuaalisesta traumasta. Myöhemmin vasta 17-vuotiaana opin, ettei kyse ollutkaan niistä. Asiallisen tiedon puute johti siihen, että mietin, onko minussa jotakin vikaa. Aseksuaalisuutta pitäisi lähestyä asiallisesti, eikä siten, että ensimmäisenä oletetaan aseksuaalisuuden johtuvan traumasta tai terveysongelmista. Kato. Sametti just äsken mainitsi yhden asian, millä tavalla aseksuaalisia ihmisiä syrjitään. Heti kun ne kertoo identiteetistä, niin oletetaan, että niissä on joku vikana, vaikka se ei välttämättä ole sitä. Joillain aseksuaaleilla se toki on niin, mutta ei läheskään kaikilla. Kato, Sametti, sä vastaat näihin omiin kysymyksiin ihan huomaamattas. Minkä takia alakoulu- tai yläkouluikäinen ylipäätään miettii jotain tämmöisiä juttuja? Että kyllä niin kun mä väitän, että tässä on nyt siis semmoinen ilmiö, joka on vialla tässä meidän nykyaikaisessa kulttuurissa. Että niin kun alakoululaiset kokee painetta miettiä jotenkin tällaisia asioita. Mä oon samaa mieltä Sametin kanssa, että tämä nykyyhteiskunta on kieltämättä hyvin hyperseksuaalinen. Ja tämä esiintyy hyvin esimerkiksi jossain mediassa ja siinä, että miten ihmisistä puhutaan. Mutta eikö Sametti ymmärrä, että kun hän sepaa siitä, että nykykulttuuri on tosi seksuaalinen, eikö hän niin kuin oikeasti tajua, että ehkä se on se syy, miksi aseksuaalit kohtaa syrjintää? Mietin nyt, sä elät tosi hyperseksuaalisessa kulttuurissa, ja sä et tunne seksuaalista vetovoimaa. Niin just. Mä voisin vaan olla turpa kiinni koko videon ajan ja olla sanomat mitään, ja sä vaan niin kun avaisit omat solmus omin avuin. Eli viittaakohan tässä nyt siihen, että hän on alakoululaisena tajunnut olevansa aseksuaali? Tämä niin kuin, tiedättekö, naurattaisi, ellei itkettäisi. Koska se, että lapset miettii tämmöisiä asioita, niin tämä on oikeasti tosi huolestuttava ilmiö. Että ei, niin kuin, heidän ei alun perinkään pitäisi joutua miettimään tämmöisiä asioita. Okei, tää saattaa tulla shokkina Sametille, kaikille muille. Nyt pitäkää kiinni penkeistänne. Seksi ja seksuaalisuus on ajankohtainen aihe myös ihmisille, jotka ei ole 18. Wow? Mitä uskomatonta? Siis eikö se oikeasti toimi niin? Eikö ihmisen kehitys toimi niin, että ihminen on aseksuaali koko alkuelämänsä ja sitten 18-vuotiaana naps,
niillä kääntyy semmoinen vaihde, että nyt ne onkin seksuaalisia. Ei. Ja mun mielestä on täysin ymmärrettävää, että joskus ala-asteella miettii tollasta, kun eikö murrosikä ala joskus 5-6-luokalla yleensä ihmisillä? Joskus jopa aikaisemmin. Näistä asioista tulee ajankohtaisia. Et se on just se ikä, milloin vaikea älkää kiinnostaa tytöt ja tyttöjä pojat. Niin siinä vaiheessa aseksuaali huomaa, että hetkinen, mua ei kiinnosta oikein mikään. Et mä en ymmärrä, että minkä takia Sametilla tulee tästä nyt tämmönen moraalinen paniikki, että mitä? Lapset miettii seksijuttuja. Niin miettii, se on täysin luonnollista. Tää ei ole mikään paniikin asia. Sitten tässä samassa artikkelissa aletaan määritellä sitä, että mitä aseksuaalisuus on, eli aletaan siirtyä pikkuhiljaa kohti sitä syvempää päätyä, mutta mä menen siihen kohta. Mä luen täältä lopusta vielä yhden jutun. Setassa on toiminut useita vuosia 10-henkinen aseksuaalisuustoimikunta, joka on tuottanut monipuolista materiaalia ja kumonnut aseksuaaleihin kohdistuvia ennakkoluuloja. Tää on niinku aseksuaalien O5 Council, ne on semmonen hämärä, huputettu johtoryhmä, joka muuttaa ihmisiä aseksuaaleiksi niiden propagandalla. Yksi noista kuulteista, mistä Ville Mäkipelto puhuu tuossa videossa, tuossa vieressä on aseksuaalitoimikunta. Aseksuaalisuustoimikunnan Henri on jo 3. kertaa mukana Setan toimikunnassa. Toimikunta järjestää tapahtumia ja tietoiskuja erityisesti kesällä Pride-tapahtumien aikoihin ja näin syksyllä S-viikolla. Eli tässä skenessä aseksuaalit kutsuu itseään S-ksi, eli ace. Jotenka he järkkää sitten erikseen tällaista S-viikkoa, jolloin niin ihan erikseen sitten levitellään näitä aseksuaalisuusmateriaaleja. Ja mä oon nähnyt näitä siis vuosia eri paikkakuntien Setan alajaostojen esimerkiksi someissa. Sellaisia ihme-aseksuaalisuustietoiskuja, jossa on niitä kunnallisia identiteettilippuja ja tämmöistä. Ihme! Kumma! Kato, lisää Sametin lempisanaa. Itse asiassa mennään kattoo tätä S-viikkoa nopea. Mä haluan nähdä, että mikä näissä on niin ihmeellistä. No helvetti, täältä tulee vaan Porin ässät ja S-päivät S-marketissa. No ihan sama, me pärjätään nyt ilman. Ja tämä toimikunta on tosiaan julkaissut sellaisen aseksuaalisuustietopaketin, joka on linkattuna tuossa description boxissa, jos haluat lukea sen kokonaan. Yes! Linkattu. Voi ei, nyt ne vie mun IP-osoitteen, sitten ne tulee mun taloon, sitten ne tekee musta aseksuaalin. Joonas, tiedätkö minkä memen sä voit laittaa tohon? No. Se kohtaus Punisher sanoo, wait. Hei! Wait! Yleistä termejä, määritelmiä, näkymätön identiteetti, yleisiä harhaluujaa. Harhaluujaa. Mitä? No mitä Sametti tästä sanoo? Mutta minkä takia mä haluan nyt tätäkin aihetta nostaa esiin on nimenomaan se, että silloin kun, no siis te tiedätte tämän kanavan katsojina tässä kohtaa, että tosiaan Seta kouluttelee tuolla näitä hulluja juttuja ympäri yhteiskuntaa, ihan THL, opetushallitusta, työpaikkoja, kouluja, kaikkia myöten. Ja silloin kun Seta kouluttelee heidän materiaalejaan, niin tämä aseksuaalisuusjuttu tulee siellä mukana. Setassa on tosi voimakkaasti nyt omaksuttu tämmöinen ajatus, että aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen. Miksi tämä on huono asia, että aseksuaalisuus nähdään seksuaalisena suuntautumisena? Tai seksuaali-identiteettinä? Aiotko sä kertoa asian? Vai onko täällä sivulla oikeasti jotain niin pahaa, hirveätä propagandaa? Tämä vaikuttaa enemmän just semmoiselta niin resurssilta, että täälläkin on, että koska aseksuaalisuutta on niin monessa eri muodossa, vain sinä itse voit määritellä, koetko termin itsellesi ja identiteetillesi sopivaksi. Tässä kuitenkin asioita, joita voit pohtia. Ei tää ole mitään aivopesumateriaalia. Onko aseksuaalisuus oikeasti normaalia vai joku terveydellinen tila? Jos saa kunnioituksella kysyä, en tiedä mitään tästä. Se voi olla sekä että. Eli on ihan oikeasti olemassa sellaisia terveydellisiä tiloja, jotka voi aiheuttaa joko halujen vähenemistä tai halujen puutosta. Mutta on olemassa myös ihmisiä, joille se on oikeastaan persoonallisuuden piirre. Eli tiedättekö, on olemassa ihmisiä, jotka tykkää suklaajäätelöstä, on olemassa ihmisiä, jotka tykkää mansikkajäätelöstä. Ja siinä mitään, sitä ei tarvitse ruveta miettimään, että miksi. Koska ihmiset on persoonia. Ja ihmisillä on oikeasti, se on niin normaalia, tiedätkö, semmoista ihmisten vaihtelua, että joita kuita haluttaa enemmän ja joita kuita vähemmän. Joten kyllä tähän mahtuu sitten sellaisia, joita ei vaan kiinnosta. Ja tästä johtuen, koska tämä aseksuaalisuus on niin laaja ilmiö, niin sen takia se on umbrella term. Sä saat itse päättää, että tuntuuko tämä halujen puute enemmän vaan niinku fyysiseltä ailahtelulta, vai onko se osa sun identiteettiä? Niin kuin noissa Setan materiaaleissa sanottiin, niin sanottiin, että aseksuaalista on montaa erilaista. Jos sä koet, että tämä jotenkin kuvastaa sua tää termi, niin sit sä voit käyttää sitä. Että tää on vaan tämmönen niinku valinta-asia. Musta tuntuu, että mä voisin toistaa tämän saman asian niin monen asian, mitä Sametti on sanonut. Mä en siis missään tapauksessa yritä tässä nyt sanoa, että mitään tällaista ilmiötä, jota me kutsutaan aseksuaalisuudeksi, ei olisi olemassa, koska kyllä on. Mutta mua kiinnostaa se, että mistä siinä on nyt sit oikeastaan kysymys. Niin mun on vaikea vastata, että miksi jotkut tekee siitä niin hirveän identiteetin itselleen. Sitä mä en ymmärrä. No, mietitään nyt hetki, että minkä takia joku haluaisi tehdä tällaisesta asiasta osan identiteettiään. No, ensinnäkin
jos on olemassa tämmöinen, lokero, aseksuaalisuus, johon sä voit itse laittaa, niin sä voit helpommin löytää oman kaltaisesi ihmisiä. Ja tää voi esimerkiksi auttaa aseksuaaleja niin kuin deittaamisessa. Mietin nyt vaikka, jos sä oot aseksuaali ja sä deittaat jotain muuta aseksuaalia, jolla on samanlaiset tarpeet kuin sulla, niin sehän on tosi kivaa. Muutenkin ihmiset lajina rakastaa yhteisöllisyyttä ja itsensä määrittelyä. Joten jos joku haluaa tehdä aseksuaalisuudesta osan identiteettiään, niin miksei? Antaa palaa. On olemassa sellaisia aseksuaaleja, jotka todellakin haluaa parisuhteen, he ei vaan halua niin kuin seksillistä parisuhdetta. Ja kun taas tyylin valtaosa muista ihmisistä ei missään nimessä halua seksitöntä parisuhdetta. Että se on niin kuin seksitön parisuhde olisi viimeinen juttu, mihin valtaosa ihmisistä haluaisi ryhtyä. Joten tässä tulee sitten aseksuaalisten ja muiden ihmisten välillä tämmöinen ristiriita. Eli toisin sanoen heidän tarpeet eivät kohtaa. Mutta ratkaisu tähän on se, että se aseksuaali etsii sellaisen ihmisen, kenen kanssa hänellä tarpeet kohtaa. Varsinkin tällä internetin aikakaudella luulisi olla helppoa. Niin. Mikäköhän voisi auttaa löytämään sellaisen ihmisen, jolla on samanlaiset mielenkiinnon kohteet? Ehkä se, että käyttää niitä lippuja tai muita symboleita, jotka sitten informoisivat muille ihmisille, että olet aseksuaali, että ne voi sitten löytää sinut. No siis tämä aseksuaalisuuskenehän jakaa ihmiset aseksuaaleiksi ja seksuaaleiksi, eli he kutsuu alloseksuaaliksi sellaista ihmistä, joka kokee seksuaalista halua. Eli tämä menee tietysti tämmöiseen ihan uskomattoman tällaiseen teoretisointiin vähän saman tapaan kuin nämä genderhommat, eli siis nämä sukupuolihommat. Eli on ihmisiä, keillä on joku ongelma heidän sukupuolensa kanssa, eli transihmiset, ja he sanoo, että kaikki muut on jotain cis-sukupuolisia. Eli niin kuin, on olemassa niin kuin transsukupuoliset ja on olemassa cis-sukupuoliset. Ja on olemassa aseksuaalit ja on olemassa alloseksuaalit, mutta tämähän on ihan vaan tässä kenen sisäistä tällaista ihmeluokittelua, jota ei oikeasti tarvitsisi tehdä. Voi ei. Onko Sametti tällainen ihminen, joka ei tykkää sanasta cis? Voi perse. Siis cis-sukupuolisena ihmisenä, joka on alloseksuaali, mä en ymmärrä, että mikä juttu ihmisillä on tätä vastaan. Jos sä et oo transsukupuolinen, sä oot cis-sukupuolinen. Musta tuntuu, että ihmiset ei vaan tykkää siitä, että niitä ei sanota NS-normaaliksi. Tiedätkö, Sametti haluaa nähdä itsensä normaalina homppelina. Tää on vaan tämmöistä niin kuin täysin epärationaalista termistön vihaamista, koska en halua, että minusta käytetään tätä. Niin mun mielestä tässä niin kuin aseksuaalisuushommassa, mitä tulee parisuhteisiin, niin siinä on pohjimmiltaan kysymys nimenomaan siitä, että tarpeet ei kohtaa. Eli se, että miten me voitaisiin hoitaa tätä asiaa, on mun mielestä enemmänkin niin, että korostetaan nimenomaan tätä tarve-näkökulmaa tässä asiassa ja ohjataan ihmisiä hakemaan itselleen sellaisia partnereita, joiden kanssa heillä tarpeet kohtaa. Eli mun mielestä tämä aseksuaalisuusjutun pitäisi olla enemmänkin jossain ehkä seksuaaliterveyden kontekstissa, että ei tällaisessa sateenkaarikontekstissa, niin kuin homokontekstissa. Ei tämä niin kuulu siihen kontekstiin, vaan tämä kuuluu johonkin toiseen kontekstiin, tyyli johonkin kansanterveys tai johonkin. Kun siis on olemassa sellaisia yhdistyksiä, jotka esimerkiksi koittaa levittää tietoa ehkäisystä ja parisuuden väkivallasta ja niin tiedätkö tällaista parisuhteisiin liittyviä tai ihmisten intimeihin ihmissuhteisiin liittyvää tämmöistä tietoa. Eikö tämä tarpeiden kohtaamisjuttu olisi hyvä tähän kontekstiin? Mun mielestä ei, koska mä en pidä tästä ideasta, että aseksuaalinen identiteetti olisi täysin riippuvainen siitä, että millainen sun rakkauselämä on. Kun mihin sitten niinku aromanttiset ihmiset mahtuu? Sillä, että jos sä et edes ylipäätään halua olla romanttisessa suhteessa, silleen, että sua ei niinku legit kiinnosta, että kohtaako sun tarpeet jonkunkaan, niin mitä sitten ne ihmiset tekis? Minkä takia tämä pitäisi jotenkin liittää niin kuin seksuaaliterveyteen tälleen, kun ei aseksuaalisuus ole mikään terveysongelma. Ihmiset on miettinyt, että tämä tämmöinen aseksuaalisten identiteettien omaksuminen olisi lähtökohtaisesti jonkinlainen vastaisku tähän yliseksuaaliselle nykyyhteiskunnalle. Eli ihmisiä siis toisin sanoen ahdistaa tämä nykyyhteiskunnan hyperseksuaalisuus, ja he koittaa selittää sen itselleen ja muille, että miksi heitä ahdistaa tämä hyperseksuaalisuus. Ja tämä selitys kuulostaa mun mielestä uskottavalta. Se, että minkä takia varsinkin jotkut ala- tai yläasteikäiset omaksuu itselleen tällaisia aseksuaalisuusidentiteettejä. Tämä voi nimittäin olla semmoinen jonkinlainen suojareaktio myös, erityisesti kun kanavaa seuranneena tiedätte, että tämä sateenkaariskene ja genderideologia on erityisen suosittua nörttipiireissä. Ja nörttiskene on myös erityisen kinky. Ja kinky tarkoittaa siis BDSM, eli tällaista fetissijuttua. Joten näissä piireissä väkisinkin nämä nuoret sitten päätyy pohtimaan näitä tällaisia seksuaalisuus- ja sukupuolijuttuja, ja sitten he omaksuu sieltä näitä ihmissukupuoli-identiteettejä, transidentiteettejä, mutta he omaksuu sieltä myös tämän aseksuaalisuuden. Ei taas. Tämä on sama asia, mitä Sametti puhuu transihmisistä. Nyt se selittää taas tätä, että hei, mitä jos aseksuaalisuus tarttuu sosiaalisista piireistä? Aseksuaalisuus ei tuu siitä, että sä näet, että joku on tosi seksuaalinen ja sä oot silleen, nyt minä kapinoin! Ihmettelen, että miksi mun pitäisi tietää, että joku on aseksuaali, jos ei siis mitään sellaista suhdetta niin ole tämän ihmisen kanssa. Joo, niinpä. Ei. Nyt tää on taas tämmöstä, että minkä takia homot kertoo, että ne on homoja? Miksi ei? Miksi aseksuaalien pitäisi jotenkin peitellä identiteettiään? Tämä henkilö sanoo, että samaistun siihen Aleksan kirjoitukseen. Kaverit puhuu, että panettaa tai joku on pantava, ja itse en yhtään ymmärrä, miltä se haluaminen tuntuu. Joo. Tämä on sitä puhdasta klassista aseksuaalisuutta, eli niin kuin ei vaan ymmärrä sitä koko sitä halua.
puhdas, klassinen aseksuaalisuus. Mitä? Onko tää taas tätä, että Sametti jakaa ihmiset normaaleihin homppeleihin ja outoihin homppeleihin? Niin nyt meillä on puhtaat, klassiset aseksuaalit ja likaiset, new gen aseksuaalit. Ja tätä se tosiaan oli silloin 15-20 vuotta sitten, kun mä oon näihin asioihin ekaa kertaa tutustunut. Silloin, kun puhuttiin aseksuaalisuudesta, niin se oli nimenomaan ton tyyppisessä kontekstissa. Mutta sitten siihen tuli niitä kummallisia teoretisointeja sitten lisää, sitten, niin mitä enemmän vuosia kului, niin sitä enemmän tuli teorioita. Kun minä olin nuori, niin ei ollut olemassakaan mitään ei-binäärisiä. Ja aseksuaalit olivat oikeasti aseksuaaleja, eikä mitään himmetin demiseksuaaleja ja demoniseksuaaleja. Mihin tämä maailma on mennyt? Onko yllätys, että alakoululainen, jolla ei ole edes hormonitoiminta alkanut, ei tunne seksuaalista vetovoimaa muita kohtaan? No juurikin näin. Ja Setan materiaaleissa on sitten tämmöiset aseksuaaliset alakouluikäiset. Anteeksi. Nyt Sametti vaan puhuu paskaa. Setan lehdessä ei ollut aseksuaaleja alakoululaisia. Siellä oli aseksuaaleja aikuisia ihmisiä, jotka sanoivat, että hei, mä huomasin, että mä koin itteni sopivaksi tähän identiteettiin jo silloin, kun mä olin 12. Se on täysin eri asia. Jos siellä olisi joku 12-vuotias, joka olisi silleen, joo, mä en halua panna, niin mä oon varmaan aseksuaali. Niin se olisi kyllä vähän kyseenalaista. Mut siellä ei ollut. Yrittääkö Sametti valehdella mulle päin naamaa? Tiedätkö, okei, tää on egregious. Tää ansaitsee boom bitch. Siitä sait. Aseksuaalisuus voi myös olla defenssi. Jos ei ole saanut tietynlaista seksuaalista huomiota muilta, niin on helppo selitellä sitä aseksuaalisuudella, eikä kohdata siihen liittyvää mahdollista häpeää, mitä nykypäivän hyperseksuaalinen kulttuuri varmasti tuo. Joo, ihan varmasti. Mä oon tuntenut vieraan sellaisia ihmisiä, joiden kohdalla mä epäilen, että se aseksuaalisuus on nimenomaan defenssi. Tää on taas silkkaa skitsoomista, että Sametti on just lukenut aseksuaalien omia kokemuksia omasta identiteetistään, mutta sen sijaan, että hän niinku uskoisi niitä ja hyväksyisi heidät ehkä, hän ja hänen yleisönsä alkaa heti teorisoimaan, että mikä näissä aseksuaaleissa voisi olla vikana, miten nämä aseksuaalit vois korjata. Mitä? Tämä ei ole normaalia käytöstä. Siis aikuisten oikeesti. Vilkastaanpa. Miten Seta määrittelee aseksuaalisuutta? Aseksuaalisuus on seksuaalisen suuntautumisen muoto, jossa henkilö kokee hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalista vetovoimaa toisia henkilöitä kohtaan. Tästä huolimatta hänellä voi olla jopa voimakas libido. Eli henkilö kokee hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalista vetovoimaa, mutta tästä huolimatta hänellä voi olla jopa voimakas libido. Niin voi. Kato, sun aivot on jättänyt tästä yhtälöstä yhden hyvin tärkeän osan pois. Vetovoimaa toisiin. Kato, sulla voi olla korkea libido, vaikka sä et koe vetovoimaa toisiin ihmisiin. Noniin, jatkuu. Tämä aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen, ja myös sen aseksuaalisuuden alle kuuluu useita seksuaalisia suuntautumisia. Mutta sen lisäksi näiden teoriassa ihmisellä on seksuaalisen suuntautumisen lisäksi erikseen romanttinen suuntautuminen. Joo, jos sä niinku mietit tätä asiaa, niin kyllä niinku romanttiset tunteet ja seksuaaliset tunteet, kyllä ne voi ihan hyvin erottaa toisistaan. Ja täällä todetaan myös, että aseksuaalisuuden kirjo on laaja, eli aspektri, eli aspekt tarkoittaa siis aseksuaalisuuden kirjoa. Eli aseksuaalisuuden kirjo on laaja, ja se on terminä monin tavoin tarkoituksellisesti epämääräinen. Sitten tulee termejä ja määritelmiä, eikä setalaisittain tällainen pitkä sanasto, jossa on näitä tämmöisiä kummallisia identiteettejä ja tämmöisiä. Ja katsotaan näitä tosi nopeasti, kun tosiaan ensi viikolla on kokonaan oma striimi näistä. Okei, mä taidan ymmärtää, että mikä Sametti tässä pohjimmiltaan kyrpii. Nytkin se sanoi, että setalaisittain tämmöinen pitkä lista erilaisia outoja termejä. Musta tuntuu, että hän harmittaa, että enää ei ole pelkästään puhdasta, klassista aseksuaalisuutta, vaan nykyään tämä termi on niinku laajentunut. Et Sametti ei vaan tykkää siitä, kun termeistä tulee spesifimpiä. Sillä tulee siitä semmonen jotenkin epävarma olo, en mä tiedä. Tässä nyt nopea kaikille antipoke-öyhöttäjille ja muille, joita pelottaa se, että on olemassa paljon erilaisia sanoja. Teidän ei tarvii opetella ulkoa jotain niinku erilaisia aseksuaalisuuden muotoja. Mitä täällä niinku edes on? Aphotiseksuaali, aromanttinen aseksuaali, autokoris, joku chorizo-seksuaali. Siis mäkään en tiedä näitä. Nämä on vaan tehty ihmisiä varten, jotka haluaa löytää, tiedäks, spesifimpiä termejä, millä kuvata itseään. Siis nämä on harmittomia. Yleensä aseksuaalit kyllä käyttää itsestään vaan niin kuin aseksuaali-sanaa, joka on just se,
umbrella term näiden kaikkien päällä. Että joku ihminen voi olla just joku autochorizo-seksuaali, mutta se vaan sanoo itseään aseksuaaliksi. Ei tää ole mikään asia, mitä tuputetaan kaikille kouluissa ja kaikkea. Ai kamala. No mitäs Sametti näistä sanoo? Mä en oikein ole varma, että mitä tästä pitäisi sanoa. Tää on siis vaan sitä, että Sametti lukee näitä termejä, naureskelee niille ja on silleen, tän voisi selittää tällä mielenterveysongelmalla. Mitä vittua? Siis tää on kiusaaksi sanottu. niin, sä oot nettikiusaaja. Sitten on sellainen kuin harmaa aseksuaali tai harmaa seksuaali, eli grey-seksuaali. Ja tämmöinen ihminen tuntee kuuluvansa aseksuaalisuuden ja seksuaalisuuden välimaastoon, eli joskus hänellä on haluja ja joskus hänellä ei ole haluja. Kuulostaa erittäin normaalilta, vai mitä mieltä olette? Kuulostaa erittäin normaalilta, vai mitä mieltä te olette? Älä nyt naljaile siinä. Sitten tosiaan mainitsin, että sitten nämä rupeaa myös kategorisoimaan muita ihmisiä, eli näillä on semmoinen suuntautuminen kuin alloromanttinen. Ja alloromanttinen on ei-aromanttinen henkilö, eli henkilö, joka ei ole aromanttinen. Eli henkilö, joka kokee romanttista vetovoimaa, on alloromanttinen. Ja vastaavasti on olemassa alloseksuaalinen ihminen, eli henkilö, joka ei ole aseksuaali, on alloseksuaali. Niin, tää on vaan fakta. Samaan tapaan, miten saukko on lutra, niin tää on vaan siis kommunikaatio. Tää on vaan niinku tieteellinen termi. Joo, eli mä haluan puhua nyt siitä skeneytymisestä. Kaivelin eilen randomeita kuvia netistä. Jos olet koskaan ollut nörttiskenessä, niin kaikki nämä kuvat on sulle tuttuja. Elikäs ensimmäinen kuva. Tässä kuvassa on pinssi. Asexual Pride. Ja noi värit tässä pinssissä tosiaan on sen aseksuaalisuuslipun värit. Kun tosiaan tässä skenessä kaikilla mahdollisilla asioilla on oma lippu. Ja ihmiset oikeasti käyttää niitä lipun värejä hyvin monenlaisissa erilaisissa konteksteissa, niin kuin vaatetuksessa ja koruissa ja tämmöisissä. Joo, kyllä. Joskus ihmiset haluaa näyttää osia identiteetistään ulkoapäin. Tässä on niin kuin sama pohjasyy kuin se, että mulla on Edward Culleen pinssi mun repussa. Mä vaan haluan niin kuin ilmaista ulkomaailmalle, että hei, Edward Culleen on mun ihastuttava vampyyriprinssini. #Team Edward Forever. Samaan tyyliin jotkut ihmiset vaan haluaa, että ulkomaailma tietää, että ne on aseksuaaleja. Ja miksei sais? Eli tässä on tämmöisiä iskulauseita. Asexuals exist. Proud. Hello, I'm asexual. Siis näissä kuvissa ei epäironisesti ole mitään väärää. Tässä taas Sametti on sille hyi, outoja lippuja ja outoja symboleita. Niinku come on. Ihmiset tekee hirveästi tällaista merchia liittyen näihin sateenkaari-identiteetteihin. Ja sitten ne ihmiset, jotka käy niissä tapahtumissa tai noissa Pride-kulkuissa tai tollasissa, he pukee päälleen tällaisia juttuja. Että niin, tää on tosi yleistä. Niin tekee, koska ensinnäkin nörtit on luonnostaan tosi homoi. Mä en tiedä miksi, mutta kaiken maailman pöytäroolipelit, sarjakuvat, kuin joku magneetti, ne vaan vetää kaikkia homppeleja puoleensa. Sit myyntikujat koneissa. Conventioneihin niihin tulee paljon nörttejä, ergo niihin tulee paljon homoja. Joten Pride Merch myy, koska nämä nörttihomot, ne haluu, että muutkin ihmiset tietää, että ne on homot. Enimmäkseen sitä varten, että ne haluu löytää kaltaisiaan, tiedätkö? Se syy, minkä takia kaikkea tätä homomerchia on olemassa niin paljon, se ei ole mikään niin kuin setan 10-henkinen kultti, haluaa manipuloida ja aivopestä ihmiset aseksuaaleiksi. Se johtuu siitä, että aseksuaaleja on olemassa ja ne haluaa ostaa merchia itselleen. Eli periaatteessa syypää on kapitalismi, aivan kuten kaikessa. Tänään Kommunismi 101:issa me Ässästi ulos kaapista. Ja tämä kaapista tulo perinteisesti liittyy nimenomaan homouteen, koska aikaisemmin siis homona sä et todellakaan ole niin voinut esiintyä julkisesti homona, vaan homouden on joutunut historiassa salaamaan, koska se on tosiaan ollut laitonta. Aseksuaalisuuden kontekstissa se koko kaapista tulon niin käsite on vähän erikoinen. Tää on vaan väärin. Se, että sä tulet kaapista ulos, se ei viittaa siihen, että sä joutuisit välttämättä pidätetyksi identiteettistä takia. Koska yhteiskunnassa yleensä heti oletetaan, että kaikki ihmiset on heteroita ja cis-sukupuolisia. Että NS-kaapista ulos tuleminen tarkoittaa sitä, että hei, mä ilmaisen tässä, että mä en nyt kuulu tähän yhteiskunnan muottiin. Taas me ollaan jumissa jossain menneisyydessä. Luojan kiitos. Se loppui siihen. Ehkä me voidaan tähän saman syssyyn katsoa se toinen video. Kuinka pitkä se on? Okei, tää on lyhyempi kuin toi äskeinen. Tää me voidaan ehkä tehdä. Antaa palaa, katsotaan. Fuck me up. Tapa mut. Tapa mut, Sametti! Tapa mut! Oikein mahtavaa iltaa kaikille ja tervetuloa tämän iltaiseen striimiin. Tänään on aiheena aseksuaalisuuteen liittyvien teorioiden syvä pääty.
Jotenka tänään mennään sitten siihen, että kaikkea hullua luossa. Foliohatut päähän kaikki samettifanit. Nyt tulee sitä woke-aivopesua. Mä tunnen sen tapahtua! No niin, uusi päivä, uudet kujeet. Mä en pystynyt katsoa tätä kaikkea putkea. Mä tarvitsin ainakin yhden päivän lepoa tässä välissä. Mutta nyt me ollaan valmiita uppoutumaan tähän sekopäisyyteen. Ja nyt viime viikolla me tosiaan streamissä käsiteltiin sitä seksuaalisen halun tai seksuaalisen kiinnostuksen puutetta, mutta tähän viehättymättömyyden spektrille tässä teoriassa kuuluu sit lisäksi myös romanttinen viehättyminen, platoninen viehättyminen, sensuaalinen viehättyminen, queer-platoninen viehättyminen ja ei-eriävä viehättyminen. Eli nämä niin pilkkoo ihmisen sellaiset viehättymisen tunteet tällaisiin osiin. Minkä takia se on niin outoa, että ne jakaa nämä tämmöisiin kategorioihin? Eikö se ole niin maailman järkevin asia ikinä, kun sä mietit aseksuaalisuutta? Jos sä oot vaikka mies, niin sä voit olla aseksuaali ja homoromanttinen. Kyllä se käy järkeen, kato. Onko se mukaan niin monimutkaista? Siis tämä retoriikka, mitä Sametti käyttää, on muutenkin tämmöistä jotenkin tosi ylipelottelevaa ja semmoista voi hirvitys, kuinka monimutkaista ja järkyttävän typerää. Jos hän vaan niin kuin A. googlaisi asioita, mitä hän sanoo, B. ei suhtautuisi kaikkeen niin saatanan passiivis-aggressiivisesti, niin ei se edes kuulostaisi niin pahalta. Tiedättekö, mikä on sairasta? Queer-platoninen suhde on sama asia kuin ystävyys. Eli tässä ei saa hyviä kavereitakaan enää kenenkään olla ilman, että on osapraideja. Kyllä. Ei. Kato. Tässä taas exhibit. Me mennään googlaamaan. Queer-platonic relationship. Eli tää ei oo vaan läheinen ystävyys. Tää on kuin sä olisit romanttisessa suhteessa, mutta ilman sitä romantiikkaa. Kyllä se voi olla vähän haastava konsepti niin kun etenkin ihmiselle, joka ei ole itse aromanttinen ja aseksuaali. Esimerkiksi mä. Mutta ketä kiinnostaa? Jos joku haluaa olla queer platonic relationshipissa, mikä ikinä saa sut, herranjumala, onnelliseksi. Sametti, ala käyttää Googlea, please. On God. Sun videot olisi varmaan kaikki puoli tuntia lyhyempiä, jos vaan googlaisit asioita. Okei, peruutetaan pikkasen. Mä näytän teille, kun tosiaan tää on skene. Kaikille asioille on aina lippu. Niin tässä on sen A-spektrin yläkategorian lippu. Ja sitten tosiaan tämän A-spektrin alle kuuluu sitten se seksuaalittomuuden spektri, romantittomuuden spektri, sensuellittomuuden spektri ja niin päin pois, platonittomuuden spektri, niin niille kaikille on omat liput. Sametti aina valittaa, että mitä näillä asioilla on lippu, ja näitä asioita on monta. Musta tuntuu, että hän ei niinku ymmärrä, että näissä lipuissa ei oikeasti ole mitään haittaa. Että kukaan ei ole pakottamassa ketään käyttää näitä, ja harvimmat ihmiset ylipäätään käyttää näitä. Ihmiset, jotka on aseksuaaleja jollain tavalla, ne vaan käyttää sitä klassista aseksuaalilippua. Nämä on vaan jotain, mitä jotkut Tumblr-lapset voi laittaa niiden bioihin, ja ne on vaan niinku hauskuutta ja kommunikaatiota varten, siellä yhteisön sisällä. Ja vilkaistaan Setan materiaaleja. Seta on niinku Sametti Orkidean number one op. Se vihaa Setaa sydämensä pohjasta. Ja mä tavallaan ymmärrän, miksi on helppoa löytää itselleen tommonen vähän niinku syntipukki kaikkiin ongelmiin. Vaikka todellisuudessa Seta on vaan tämmönen niinku opettavainen organisaatio. Tää löytyy ihan kun menee Setan sivuille ja menee sieltä valikkoon seksuaalinen suuntautuminen, niin sieltä löytyy aseksuaalisuus. Mutta mä nostan tässä nyt semmosia oudoimpia semmosia seksuaalisen vetovoiman puutoksen identiteettejä. Ja tosiaan ensimmäinen, jota ihmeteltiin jo viime viikolla, on tämmönen kuin demiseksuaalisuus. Mutta sitten täällä on myös esimerkiksi sellainen kuin ace flux. Ja se on henkilö, jonka paikka aseksuaalisuuden kirjolla muuttuu ajan myötä. Muuttuileva aseksuaalisuus. Samettia aina ihmetyttää, kun ihmisillä on tämmöisiä muuttuvia identiteettejä. Mitä? Eikö ihmiset mukaan ole täysin samanlaisia koko elämänsä ajan? Mitä? Niin outoa. Ja ylipäätään, mitä nämä jotkut identiteetit niin kuuluu sulle? Jos sä et itse koe olevas demiseksuaali, niin mitä väljintä väliä sillä on, jos joku muu löytää itselleen mukavan paikan sieltä lipun alta? Siis tässä maailmassa on ylipäätään niin vähän ihmisiä, jotka kutsuu itseään ace-flaksiksi tai jotain. Tähän aseksuaalisuuden kirjoille kuuluu myös tällaisia oikeasti tosi outoja identiteettiä. Yksi on sellainen kuin ace fog, jossa henkilö tietää olevansa aseksuaali, mutta hänelle on epäselvää, että johtuuko se hänen seksuaalisen halun puute siitä, että hän on neurokirjolla. Niin tämä on nyt kokonaan oma suuntautuminen sitten täällä. Se on toi sininen tossa, eli ace fog. Mä muuten rakastan sitä, että nämä kaikki
oudot ja ihmeelliset identiteetit, mitä Sametti löytää, niin ne löytyy kaikki jostain vitun wiki-sivulta. Kato. Tässä on se linkki, mikä sen descriptionissa on. Mitä? Wikeissa on se juttu, että ihmiset saa lisää sinne ihan mitä haluaa. Aina silloin, kun huvittaa. Että ihmiset saa vaan niinku... Kato nyt, kuka nää on luonut. Emo Stims, Kau, Louis Mogai Mansion, Star Allos, Suzu, Transboy Lou. Hei, mä ymmärrän tosi outoa, mitä ihmettä, käyttääkö ihmiset oikeasti näitä lippuja. Mutta mä voin tähän sanoa, että ei, ja jos käyttää, niin ne on ihan vitun niche. Koska siis nämä on vaan joidenkin teinien itse tekemiä ja tänne laittamia, missä ei siis ole mitään väärää. Jos sä koet esimerkiksi olevas Ace Vague ja Transboy Lou on sun number one aktivisti Jeesus, joka on tuonut sun identiteetin viimein maailmankartalle, niin all power to you, mä rakastan sua ja mä toivon, että sä elät pitkän ja onnellisen elämän. Sametti nyt leikkii, että jotkut Setan agentit menee ympäriinsä ja niillä on semmonen iso leima, jolla ne aina iskee ihmisiä naamaan silleen, sinä olet Ace Void, sinä olet Ace Vague. Niinku, vähän niin kuin se puhui siitä tosta demiseksuaalisuudesta. Se oli silleen, ilmeisesti jos minä en koe samantien seksuaalista vetovoimaa johonkin, minä olen demiseksuaali. Niin outoa. Ei, se ei oo sellaista. Sä laitat sen itse itsellesi sen lapun. Sä laitat itse itsellesi sen labelin. Näyttääkö se meille kesoa? Hei. Älä, nyt tästä epäkohteliasta. Tästä tulee kyllä dislike. Tämä alkaa kuulostaa vähän tämmöiseltä pakkomielteiseltä tämmöiseltä pyörittelyltä. Tosi oikeastaan niin peruspiirre tässä koko sateenkaariskenessä. Tämä on tämmöistä pakkomielteistä ylianalysointia. Pakkomielteistä, sanoo ihminen, joka on omistanut koko kanavansa LGBT-yhteisön dissaamiselle. Oi, että niillä aseksuaaleilla on kyllä aikamoinen pakkomielle. Mut siis joo, joskus tämmöiset tosi pienet, tosi marginaaliset identiteetit voi vaikuttaa vähän kummallisilta, tiedätkö, että minkä takia tää tarttisi oman lippunsa, minkä takia tää ei voi vain olla tää lippu. Mut loppujen lopuksi, onko sillä väliä? Ei. Ja sitten viime striimissä puhuttiin siitä, että aseksuaalit on omaksunut tämmöiset pelikorttisymbolit itselleen, ja Setan tässä materiaalissa esitellään nyt sitten niitä pelikorttisymboleita. Ja tässä sanotaan, että Hertta S tarkoittaa alloromanttista aseksuaalia, eli nyt tulee mukaan se romanttinen suuntautuminen tässä myös. Eli alloromanttinen aseksuaali on henkilö. Tämä by the way, mä luen edelleen Setan materiaalia, eikä tämä ei ole jotain villejä sivuja netissä, vaan Setan sivu on kyllä villisivu netissä, mutta anyway, tämä on siis Setan sivu. Villisivu netissä. Siis ainoa, mitä tuossa artikkelissa tehdään tällä hetkellä, on se, että siinä listataan symboleita. Mikä symboleissa on vikana? Mitä vikaa on, jos joku yhteisö haluaa tehdä itselleen symboleita ja lippuja? Siis tätähän homot on tehnyt jo niinku aikojen alusta saakka. Tiedätkö, homotkin tyyliin piteli jotain bandaanoita perstaskuissa, että ihmiset tiesivät, mistä ne tykkää. Totta kai tämmöisissä sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöissä tulee olemaan symboleita. Niitä on aina ollut. Ruutu S tarkoittaa harmaa, aromanttista tai demiromanttista aseksuaalia. Eli joo. Seta puskee näitä kummallisia näitä teorioita. Quote unquote puskee. Anteeksi, puskee. Sametti, sä ite puskit itses sinne Setan sivuille lukee näitä. Siis nämä on pelkästään sitä varten, että ihmisiä voidaan opettaa näiden asioiden olemassaolosta. Jos joku ihminen lukee nämä ja sen jälkeen on silleen, okei, mä en ole aseksuaali, ja vaan unohtaa tämän kaiken, niin ei Seta tuu niiden perään. Se syy, että minkä takia mä luen teille näitä tällaisia juttuja, johtuu siitä, että ihmiset oikeasti käyttää näitä. Ja kun Seta kouluttelee tuolla ympäri, niin Seta kouluttelee myös näitä. Ja mikä ongelma? Mitä? Ihmiset on oikeasti aseksuaaleja. Mitä? Ihmiset oikeasti käyttää symboleita. Niin, mikä on tässä se konkreettinen haitta, joka tästä syntyy? Mä ymmärtäisin, jos Seta olisi joku haitallinen järjestö. Esimerkiksi vaikka Gays Against Groomers, jota Sametti on muuten aiemmin käyttänyt lähteenään.
koska Gays Against Groomers aktiivisesti on yhteydessä äärioikeistopiireihin ja on ollut osana väkivaltaisissa rikoksissa. Joten jos jollain ihmisellä olisi symboli, jos lukisi esimerkiksi Gays Against Groomers, joku pinssi tai jotain, niin se tukee tällaista järjestöä, joka tykkää väkivallasta. Niin se ei olisi ok. Mutta aseksuaalisuus, miten tämä on niinku millään tavalla negatiivinen asia? Sitten on frei-seksuaali. Siihen mennään itse asiassa kohta. Mutta sillekin on oma lippu. Ja harmaa aseksuaali, eli grey aseksuaali, myös sille on oma lippu. Jep. Sanattomaksi vetää jälleen tää lippujen kirja, joku sanoo. Jep. Sametti sekä hänen chattinsa on siis aivan paskana tästä variaatiosta. Ihmiset tulee olemaan spesifejä ja tosi nichejä niiden identiteettien kanssa, haluatte tai ette. Ihmiset haluaa sekä yhteisöä että yksilöllisyyttä. Ei tarvii vetää herneitä nenää siitä, että lippuja on enemmän kuin joku 2. Romanttisen suuntautumisen kohdalla tämä homma menee tosi oudoksi. Hei Ilves, kiitos. Hän sanoo, että kiitos aktiivisesta panoksestasi vastuullisessa tiedonjaossa. Kiitos Ilves, että oot täällä. Vastuullinen tiedonjako. Ai vittu. Mä rakastan Sametin chattiin, ne on niin ironisia välillä. Siis vastuullinen tiedonjako ihmiselle, joka ottaa lähteensä useasta eri viharyhmästä ja natsi-Twitter-käyttäjistä oikeasti. Vastuullista tiedonjakoa vuonna 2024. Tähän tää on mennyt. Halleluja. Mä haksahdin tähän nuorempana. Mä rupesin pohtimaan mun romanttista suuntautumista. Nykyään mä tiedän, että se, että minkä takia musta tuntuu, että mun seksuaalinen ja romanttinen suuntautuminen eivät ole synkassa, johtui siitä, että mulla oli tosi pahoja emotionaalisia ongelmia. Ja se oirehti mun elämässä tosi monella eri tavalla. Tää tukee mun teoriaa siitä, että Sametti vaan projektoi omaa entistä huonoa oloaan sillä, että se vaan niinku kyseenalaistaa ikisen ihmisen identiteettiä. Sametti, se, että sä olit itse väärässä omasta identiteetistäsi, se ei meinaa sitä, että kaikkien muidenkin identiteetti johtuu emotionaalisista ongelmista. Saa melkein olla tyytyväinen, ettei homma ollut ihan näin pinnalla ja hullua joskus 15 vuotta sitten, kun olin teini ja Tumblrin nörtti Ernu-sivustojen suurkuluttaja, joku sanoo täällä. Jep. Tää on siis, siis kirjaimellisesti back in my day. Se esittelee sellaisen romanttisen suuntautumisen kuin demiromanttinen. Demiromanttinen henkilö saattaa kokea romanttista vetovoimaa vasta sellaista ihmistä kohtaan, jonka kanssa on luonut vahvan tunnesiteen. Taaskin tää on vaan tällaista. Sametti ei sano mitään, se vaan sanoo faktan. Sitten se kääntyy kattoo kameraa silleen todella smugisti. Hei, haista paska. Haista vittu. Mä rakastan aromanttisia ihmisiä. Please, sano, että nämä deep end jutut on jotain tosi deepia, jotain tosi paskaa, jotain ihan vitun häröä, jotain... On God! Please, begging. Tällainen kuin frei-seksuaali. Se on lyhyesti, että jos henkilö on frei, niin silloin, jotta hän voi kokea vetovoimaa, niin sitä semmoista emotionaalista tunnesidettä ei saa olla. Ja tällaiset frei-seksuaalit tai frei-romanttiset freit, whatever, niin he usein huomaa, että sitten kun he alkaa rakentaa semmoista emotionaalista tunnesidettä, niin silloin se heidän vetovoiman kokemus katoaa. Eli he lakkaa olemasta kiinnostuneita siitä ihmisestä sitten, kun tulee se emotionaalinen vetovoima siihen. Ja mut loppuu sanat sille, että minkälaisessa universumissa ihmisen pitää elää, että tästä saadaan jonkinlainen sateenkaari-identiteetti aikaiseksi. Ja tämmöinen, että ihminen on tällainen emotionaalisesti kylmä tai että hän ahdistuu jopa siitä, että hän pääsee tai alkaa päästä emotionaalisesti jonkun ihmisen lähelle, niin kyllä tämä selittyy psykologialla. Joo, vähän erikoinen, mutta taas kukaan ei pakota sua ole semmonen tai mitään. Jos ihminen haluaa olla tämmönen, jos ihminen haluaa kutsua itseään frei-seksuaaliksi, niin antaa vittu palaa. Ja itse asiassa, mitä väliä sillä on, vaikka nämä asiat johtuisikin jonkinlaisista niinku emotionaalisista ongelmista tai traumasta tai just vaikka neuroepätyypillisyydestä. Sanotaan vaikka, että jollakulla on joku tosi paha trauma, jonka takia ne ei niinku voi kokea seksuaalista vetovoimaa ihmisiä, jotka ne tuntee, niin kyllä se on ihan arvokasta, että niillä voi olla tämmöinen frei-seksuaalisuuslippu. Jos he voivat yhdessä vaikka sitten miettiä, että miten tämä ongelma voitaisiin ratkaista, tai jos he ei koe tätä ongelmana, niin sitten he voi vaan niinku syödä kakkua, mitä ikinä ne tekeekään. Ja mä oon tosiaan aikaisemmin sanonut, että nykyään kun ihminen sanoo, että hän on sateenkaari-ihminen, niin hän saattaa olla oikeasti ihan täysin hetero, koska sinne sateenkaariskeneen pääsee nykyään kaikkien tällaisten juttujen kautta mukaan. Ja mä oon tuntenut ihan IRL sellaisia heteroita, jotka on tulleet sateenkaariskeneen mukaan näiden identiteettien kautta, ja käyttää näitä lippuja, ja on ihan messissä siinä niin sateenkaariskeneessä, vaikka on ihan täysin heteroita. Sametti vaan niin pelottelee yleisöä sillä, että sateenkaariyhteisöön yrittää sniikkaa tämmöisiä ihan perusheteroihmisiä sen avulla, että ne käyttää näitä tosi outoja identiteettejä. Kato, meillä tulee tämmöisiä salaisia agentteja tänne, jotka pilaa meidän normaalien homppeleiden maineen. Kai Sametti ymmärtää, että jos sä oot hetero, sä voit silti olla sateenkaari-ihminen. Kato, just jos sä oot vaikka hetero ja aseksuaali,
Tädää. Siinä on yksi. Jos sä oot vaikka hetero ja trans, tädää. Siinä on yksi. Tää on tätä intersektionaalisuutta. Kyllä. Sametti kohtelee LGBT-yhteisöä niin kuin se olisi joku, tosi eksklusiivinen klubi, missä sulla pitäisi olla joku, sun pitäisi näyttää jotain henkkaria, jos todistetaan se, että kyllä, minä tykkään pussailla tyttöjä, kun olen tyttö. Ja vasta silloin sut laitetaan sisälle. Mutta vielä tämmöinen loppukokoaminen. Eli tosiaan näissä aspektrin, eli aseksuaalisuuden spektrin jutuissa on sama ilmiö kuin kaikissa tämmöisissä gender-jutuissa. Ihmisen normaalista persoonallisuuden vaihtelusta ja kaikista mahdollisista preferensseistä, mitä sulla on, saadaan aikaiseksi joku uusi seksuaalinen suuntautuminen, identiteetti tai sukupuoli. Ja aivan erityisesti näissä korostuu nyt semmoinen, että erilaisiin mielenterveysongelmiin tai emotionaalisiin ongelmiin liittyvä oireilu nostetaan semmoiseksi uudeksi joksikin niin kuin seksuaaliseksi suuntautumiseksi. Mielenterveysongelmiin liittyvästä oireilusta tehdään tällaista ihmeteoriaa ja ideologiaa. Sen sijaan, että me vaan niin pyrittäisiin tunnistamaan, että no mitä tässä oikeasti tapahtuu. Ja tämähän on niin tosi vahingollista ihmisille, joilla on jotakin emotionaalisia ongelmia tai mielenterveystaustaa tai jopa jotain niin elimellistä häiriötä, koska siis jos ihmisellä esiintyy jonkinlaista niin seksuaalisen halun puutetta, tai varsinkin jos hänellä esiintyy jotakin tämmöistä niin emotionaalisuuden tämmöistä kylmyyttä, niin siinähän voi olla taustalla niin ihan mitä vaan. Puhuttiin siitä, että esimerkiksi lääkitys voi vaikuttaa, traumatausta voi vaikuttaa, sairaus voi vaikuttaa, stressi, ahdistuneisuus, masennus, kaikki niin tämmöiset voi vaikuttaa ja vaikuttaakin. Niin se on ihan yleisesti tiedossa, että tämmöiset asiat vaikuttaa ihmisen niin suoraan semmoiseen niin emotionaaliseen elämään ja emotionaaliseen terveyteen, mutta myös niin semmoiseen fyysiseen halun kokemiseen niin ihan ilmiselvästi. Joten jos me tehdään näistä asioista tämmöistä ihmeteoriaa, niin tässä jää tunnistamatta, että mitä tässä oikeasti tapahtuu. Se voi olla ihmiselle tosi vaarallista. Koska näistä menee vaan entistä pahemmin sekaisin. Mä esimerkiksi itse en todellakaan ikinä hyötynyt mitään näistä teorioista, vaan mä koen, että nämä ihan ilman muuta on ennen kaikkea olleet vahingollisia nämä teoriat mulle. Nämä on sotkenut mua vaan lisää. Okei, jumalauta. Nyt tuutattiin sellaista settiä, että mun oli ihan pakko pysähtyä hetkeksi ja kirjoittaa itselleni muistiinpanot, koska mun piti jäsennellä sitä, mitä mä tuun sanomaan. Ensinnäkin, vaikka jonkun tämmöisen aseksuaali- kautta aromanttisuusidentiteetin taustalla olisikin joku trauma tai sairaus tai neuroepätyypillisyys, joku tällainen niin kuin terveydellinen seikka, niin mitä väliä sillä on? Siis jos tämä henkilö ei koe itsensä olevan jotenkin vaikka niin kuin rikki, jos hän ei niin kuin halua korjata tätä asiaa, katsotaan, jos joku on vaikka jotenkin joutunut jonkun hyväksikäytön kohteeksi, eikä sen takia koe mitään niin kuin vetovoimaa, ja hän ei niin kuin haluakaan, että hän vaan on silleen, hei, mä oon tyytyväinen tälleen, en mä niin kuin koe missaavani mitään, vaikka mä en olisi seksuaalisessa suhteessa kenenkään kanssa, niin siinä tapauksessa sehän on täysin ymmärrettävää, että hän sanoisi itseään aseksuaaliksi tai chorizoseksuaaliksi, miksi vaan autoseksuaaliksi, mikä ikinä hänelle sopii. Ja vaikka nämä identiteetit olisikin sellaisia, että ne johtuu jostain terveysongelmasta, joka myöhemmin vaikka korjataan, niin mitä väliä silläkään on? Koska ihmiset, etenkin nuoret, aina testailee eri identiteettejä, että ne niinku voi löytää sen oman, johon ne voi sitten vähän niinku jäädä. Et esimerkiksi niinku, tätä ei tapahdu vain seksuaalisuuksien kanssa, tämä on myös harrastusten ja vaikkapa pukeutumistyylien kanssa, että ihmiset aina testailee jotain uutta. Ja mun on pakko taas sanoa, että sametti itse on osa marginaalia. Että suurin osa maailman kaikista queer-ihmisistä, homoista, aseksuaaleista ja muista, ne ei ole kokenut hänen kaltaista NS-identiteettirumbaa. Koska siis sametti kuvaa tätä hänen elämäänsä ex-trans-ihmisenä niin kuin tosi traumaattisena ja tosi perseestä olevana. Ja tää ei vaan ole jotain, mitä monelle trans-ihmiselle tapahtuu. Niin kuin sametin kaltaisia detransitionereita on todella vähän. Et sametti niin kuin taas projisoi omia negatiivisia kokemuksiaan muihin ja alkaa psykoanalysoimaan heitä sillä tavalla, että minulle kävi näin, joten kaikille muillekin on vähän niin kuin pitänyt käydä näin, vaikka hän ei niin kuin itse välttämättä huomaisi sitä. Vitun hoijaa. Lapset ja teinit on tässä ihan erityisesti vaarassa, niin kuin edellisessä striimissä puhuttiin, tämän Aspektri-striimien ekassa osassa, jos missasit, niin voit käydä katsomassa kanavalla. Eli lapset ja teinit ei ylipäätään tiedä, että mitä seksuaalinen kiinnostuminen tai romanttinen kiinnostuminen edes on, koska heillä on siis kehittymätön seksuaalisuus, kehittymätön emotionaalisuus, koska he on keskenkasvuisia. Heillä ei ole käynnistynyt murrosikä vielä. Ja edellisessä striimissä tosiaan käytiin sellaista Setan artikkeliä läpi, missä oli siis sellaisia tosi nuoria ihmisiä, jotka oli sanonut, että he oli jo ala-asteella ruvennut pitämään itseään aseksuaalina tai aromanttisena. Tosi nuoria. He oli aikuisia ihmisiä. He oli kaikki 18-vuotiaita. Milloin ihmisellä alkaa murrosikä? Herra Jumala, 8-13 ikävuotta. Mitä? Mitä sametti niinku selittää? Heillä ei ole käynnistynyt murrosikä vielä. Onpas! Siis,
Tääkin on vaan niinku straight up vale. Nuorilla ja lapsilla on tämmönen kehittyvä identiteetti. Vaikka se olisi keskenkasvunen, niin se on silti todellinen, tiedätkö? Mietitään nyt vaikka tämmönen kauhuskenaario, tämmönen kauhea tilanne. Meillä on, otetaan vaikka Pikkupena. Pikkupena on ala-asteella, 12-vuotias se on 6. ja se huomaa, että kaikki sen luokkatoverit miettii, että wow, kattokaa Sanna on niin tosi hot. Ja sit Pekka ajattelee, että mun mielestä Sanna ei oo hot, ehkä mä oonkin aseksuaali. Ja sit Pekka miettii vaikka, sovitaan nyt se vuoden ajan vaikka, ajattelee, että mä oon aseksuaali. No, sit kun Pekka täyttää 13, niin se kohtaakin söpön pojan, johon se ihastuu. Ja sit se tajuakin, että hetkinen, enhän minä olekaan aseksuaali, vaan minä olen homoseksuaali. Siis tommonen testailu, tommonen vaihtelu, se on normaalia. Ja summa summarum, jos me nyt vedetään piuhat yhteen siitä, että mitä äsken opittiin näistä suuntautumisista, niin monet asiat näistä kuuluisi jonkinlaisen seksuaaliterveyden tai ihmissuhdeterveyden alle. Ja myöskin ihan ehdottomasti siis emotionaalisten taitojen tai emotionaalisen terveyden alle. Tosiaan monet näistä seksuaalisista suuntautumista on todellisuudessa jonkinlaisia emotionaalisia ongelmia tai mielenterveyshäiriöistä johtuvaa oirehdintaa. Mä just sanoin, että jos joku ihminen ei koe olevansa rikki, jos hän ei koe, että hän tarvitsee jonkinlaista tällaista hoitoa, niin ei hänelle olisi tämmöisestä mitään hyötyä. Onko Sametin mielestä oikeasti niin, että vain nämä puhtaat, klassiset aseksuaalit on oikeasti aseksuaaleja, ja sitten nämä kaikki muut on vain jotenkin sekaisin päästään? Paitsi aiemminkin, kun se puhui näistä puhtaista klassisista aseksuaaleista, se sanoi, että nämä saattaa myös vain olla autismin oire. Ja mä en myöskään ymmärrä, että minkä takia tähän aseksuaalisuuteen tarvitsisi erikseen perustaa joku tämmöinen lahko terveydenhuoltoa. Kun kaikki nämä terapiat ja parisuhdeterapiat ja muut, ne on jo olemassa. Ja jos joku aseksuaali haluaa mennä sinne, niin se voi mennä sinne. Opimme, että mielenterveysongelmat rehottaa. Jep, kyllä. Mutta tässä kaikki, mitä mä halusin nyt sanoa tässä julkisessa striimissä. Ja mua väsyttää, varmaan teitä kaikkia väsyttää kanssa. Kun tosiaan näitä kun alkaa lukemaan, niin nämä käy tosi nopeasti tosi raskaaksi. Ai jumalauta, kyllä vain. Mua väsyttää, mutta eri syystä kuin sua. Videon opetus oli siis se, että Samettia harmittaa, kun sukupuolivähemmistöillä on yhteisöjä, symboleita, niche-identiteettejä tai mitään muuta outoa, joka ei täsmää tähän ns. Klassiseen puhtaaseen aseksuaalisuuteen. Näkemiin.